tänään pyhitän koko päivän kaikille kivoille meditaatioille. Lähdetään. Tämä päivä on pääosin omistettu meditoimiselle. Nyt heräillyt ja meditoinut erilaisten ohjattujen meditaatioiden parissa, niin noin tunnin. Nyt mä alan vähän syömään tällaista raikasta ja toivottavasti aika täyttävääkin ruokaa. Katsotaan, mihin tämä päivä nyt sillä vie. Tarkoitus on tosiaan keskittyä meditoimiseen, keskittyä rauhoittumiseen. Eilen oli sellaista vähän kovimman tahdin kevätsiivousta, niin miten on hyvä vaan kuulostella näitä uusia fiiliksiä ja asettua kevään koitokseen. Nyt mä oon syönyt, niin mä lähden vielä katsoa auringonlaskua tonne jonnekin. Ja teen mukaan hyvän lämpimän tuomen. Mitä jos mä jäisin vaan tähän katsoa auringonlaskua? Kippis. Näytäks mä metsäneläimellä, joka on herännyt just talviunilta? Kuusi kutittelee auringon kameraa. Vautsi. Siinä minä aurinko. Hyvää yötä. Aurinko, älä mene! Aikamoisen valo jätti silti jälkeensä. Ja se kestää vielä muutamia tunteja. Kiitos päivästä, aurinko. Tuli ihan inhottava olo. Mietitäänpä nyt järkevästi. Mä en jättänyt mitään levyä päälle, en. Mitä vaan eläimiä muita. Et, niin, sitä tarkoitin, että sanokaa, jos olette samaa mieltä. Et metsässä ei koskaan tiedä nyt tähän aikaan, että mitä jos jostain kasasta yhtäkkiä herääkin joku eläin talviunilta? Mä oon niin väsynyt, ne ei jaksa meditoida. Yleensä aina ulkoilun jälkeen mulla on tosi paljon energiaa, niin kuin mulla nytkin oli. Mun pitäisi vielä laittaa pyykit, ja mä olin unohtanut pyykit koneeseen. Tein vissiin liian kauan siellä. Tai ihan superkauan joutunut venaan. Mä haluan kyllä meditoida vielä tänään. Miksi vietään varjoa? Mä haluan meditoida tänään vielä. Sanotaanko nyt silleen, että ainakin tunnin? Ehkä mä teen nyt jonkun sellaisen 10 minuutin meditaation. Sitten mä teen ennen nukkua menoa jonkun sellaisen pitemmän. Mä voin nyt vähän avata siis tätä mun tämmöisen sakrameditaation. Ja ihan vaan sellaisen tsemppaus, niin kuin päivää tsemppaus tyyppisen. Ja sitten sisäisen lapsen, sisäinen lapsimeditaatio. Inner child healing. Mä tykkään semmoisista meditaatio-mielikuvamatkoista myös. Mä ajattelin, että joku semmoinen voisi olla kiva. Nimenomaan semmoinen keijuihin liittyvä. Voisi olla tosi kiva. Mut nyt mä voisin tehdä semmoinen noin 10 minuutin palautumismeditaatio. Teki oikeesti tosi hyvää toi 10 minuutinkin meditaatio. Se oli joku reset headspacein. Tosi rentoutta. Grounding.
Mä oon tekemään noita kevätrullia, niin se on vähän hommaa, mutta toisaalta se vaan kuulostaa aika houkuttelevalle hommalle. Ensin nuudelit lillumaan, tofu paistumaan, sit kasvikset leikataan, sit vaan kääritään. Unohtu laittaa yrtit tänne rullien sisälle, mutta eiköhän ne näinkin onnistu. Sitten tuli tosi hyvä kastike. Siinä on maapähkinävoita, siirappia, soijaa, sitruunaa ja vettä. Ihan superhyvä. Vähän semmoinen karamelli, vivahteinen.